joukkueen maalivahtivalmentaja Juho Meuro, niin morjes. Terve, terve. Sulla lähös käyntiin kolmas projekti U19-tyttöjen maalivahtivalmentajana. Olenko oikeassa? Joo, kyllä. Kolmas projekti. Tämä on nyt toinen tapahtuma. FinCampen odottaa tuossa ylihuomenna. Ja hyvällä alulla taas uusi projekti ja mukava, että ollaan saatu homma viety eteenpäin. Ja tästä tämä taas todenteolla lähtee kohti seuraavia kisoja. No jos vertaat kahta aikaisempaa projektia tähän nyt käynnistyneeseen projektiin, niin miltä tämä ikäryhmä materiaalilta maalinvahtien osalta vaikuttaa? No aika samanlaista kaarta on ollut varmaan kaikissa kahdessa edellisessä projektissa. Periaatteessa viimeisen vuoden aikana kahden edellisen projektin ajalta ja osalta niin maalivahdit on ottanut isoja askelia sitten sen viimeisen vuoden osalta tosiaan eteenpäin. Ja ollaan tässä kohtaa hyvässä tilanteessa. Meillä on ihan hyvä ryhmä jo isäikäisiä. Nythän meillä on tietysti 94 syntynyt Vuorelan Noora vielä mukana. Edellisessä tapahtumassa oli Laakson Noora mukana, mutta sitten varsinaisesti kisaikäisten osalta niin meillä on ihan hyvä tilanne. Ihan voi sanoa, että aikataulussa mennään, jos verrataan kahteen edelliseen projektiin, joissa meillä on kyllä maalivahtipeli ollut viimeisen päivän myös kunnossa. No, sä olet seurannut useamman vuoden läheltä maalivahtien tekemisiä. Miten tekeminen on sun mielestä vuosien saatosta muuttunut ja miltä se tekeminen näyttää tänä päivänä? No, tekeminen on muuttunut. Tämä on nyt tosiaan, jos vuosissa ajatellaan, niin viides vuosi lähtee maajoukkojen kanssa, mutta valmennuspuhissa on ollut kauemmin. Jos ajatellaan ihan sieltä oman valmennussuran alkuajoista asti, vajaa 10 vuotta sitten, ihan tarkkoja vuosia en muista, mutta on tietysti samalla kun peli on nopeutunut, varusteet kehittynyt, on pelaajat urheilullisempia, vahvempia, taitavampia, niin on maalivahtien perustekniikka, tämmöinen niin sanottu perustekeminen, mitä itse tykkää käyttää, niin on vakiintunut niin sitä kautta sitten maalivahdit on tullut ehkä enemmän teknisiä. Lähempänä toisiaan, että ehkä aikaisemmin silloin omankin valmennusura peliuran lopun siinä välimaastossa, niin siellä miesten liigassa, naisten liigassa, siellä pelasi vielä aika moneen kirjavaa, mutta nyt jos verrataan maalivahteja, niin toisiinsa niin yhteisiä piirteitä löytyy valtaosalla suurin osa tekemisestä on niin kuin yhteistä. Ja sitten voi olla vähän koulukuntaeroja, pieniä vivahdeeroja, pieniä tämmöisiä teknisiä yksityiskohtia, mitkä saattaa olla erilaisia. Mutta tämmöinen niin kuin maalivahin malli on vakiintumassa varmaan sekä mies- että naispuolella, mikä tietenkin koskee myös tyttö- ja poikapuolta. Mutta on selvästi menty eteenpäin. No onko, jos mietit omalta näkökulmasta, niin sanotus veskarityypis tai niiden ominaisuuksissa, niin onko niissä tapahtunut isoja muutoksia sun uran aikana, mitä oot päässyt seuraamaan läheltä? No kyllähän yleinen urheilullisuus on mennyt selvästi eteenpäin. Se on erittäin hyvä juttu, tämä pelin nopeutuminen pelaajan. Siis kaikki tämä peli on mennyt eteenpäin ja se niin kuin näkyy pelinopeudessa, laukausten laadussa ja muuta, niin kyllä maalivahtien yleistyyppi on myös urheilullistunut. Eli kyllä siellä on niin kuin ihan puhdas verisiä huippu-urheilijoita siinä, missä kenttä pelaa. Pelaajatkin on maajoukkojen tasolla, niin siellä kyllä tolppien välistä löytyy. Mutta on vielä tietenkin sitten niin kuin yleisessä tasossa ja massoissa, niin on totta kai aina voi vielä tehdä paremmin, että ei siellä niin kuin huippuunsa olla vielä hommaa viety, mutta on selvästi kehittynyt kyllä. Siinä mielessä suunta on hyvinkin oikein. No mihin asioihin sun mielestä pitäisi jatkossa kiinnittää huomiota niin yksilöissä kuin seuratasollakin, että taataan, että Suomessa tulee jatkossakin maailmanluokan maalivahteja? Niin, no jos tähän mennessäkin on tullut, niin varmaan jotain on tapahtunut hyvin tai oikein. Suomessa varmaan puolustuspeli ja sitä kautta ehkä maalivahtipeliäkin huomioidaan kuitenkin. Harjoittelu on ehkä sellaista, joskus tästä ollaan puhuttu, että Ruotsissa pelataan tosi paljon ja tehdään peliomaisesti paljon reenejä sitten joukkojen kesken. Suomessa harjoitellaan enemmän ehkä drilleillä ja siinä on tietyt vahvuudet maalivahtien suhteen, tulee
ehkä enemmän toistoja. Tämä on, ei ole fakta, en ole tutkimusta käynyt Lahden toisella puolella tekemässä, jos nyt Ruotsiin verrataan. Mutta niin Suomessa tehdään enemmän drillejä, tulee ehkä enemmän laukauksia yksittäisen reenin aikana. Siinä voi olla joku yhteys. Mutta hyvällä tiellä ollaan oltu ja on sitten kyse pojista, miehistä, naisista tai tytöistä, niin hyviä maalivahteja on ollut, enkä näe mitään, että pitäisi suuresti muuttaa, varsinkin nyt kun maalivahtivalmennuskin nostaa päätään ja yhä useammassa seurassa on maalivahtivalmentaja ja pystyy auttamaan sitten junnareita ihan pienestä pitää kohti sitten huippua, niin minusta tuntuu, että ollaan hyvällä tiellä. No onko näköpiirissä, onko tolppien väliin nuoremmissa halukkuutta, onko sinne tunkua? No tämä on tietysti varmaan sitten vähän joukkuekohtainen juttu, että mutta on kyllä monta juniorijoukkoa, että jos on ollut sitten niin kuin tekemisissä ja käynyt valmentamassa, niin kyllä siellä vuoroja joutuu jonottamaan ja mutta ehkä tuohon on paha mennä vastaamaan yleisluontoisesti, mutta toivotaan, että tietysti maalivahtaja on tähänkin asti riittänyt tällä halukkuudella ja innokkuudella, mutta toivotaan, että vielä vastaisuudessakin niin sinne pelipaikalle haluaa yhä useampi. Sinne halutaan, ettei sinne vaan laiteta, niin kuin ollaan ehkä joskus kuultu jonkun suusta. No, kerropas lopuksi sun oma mielipide, minkälainen on sun mielestä ihanne maalivahti? Mitä se ominaisuuksia pitää olla? Ihanne maalivahti. Ihanne maalivahdin pitää olla ainakin pitää olla paljon tuntimäärällisesti maalissa. Eli se lähtee siitä nuoresta pitäen. Pihapelit sieltä lähtien, kaiken näköiset koulun välituntipelit, on hyvä olla maalilla. On hyvä tehdä toki muutakin, mutta se, että niin kuin tämmöinen tuntimäärä on tarpeeksi korkea, tarpeeksi nuoresta asti, siihen on hyvä pohja. Tietenkin urheilullisuus on nyt se, mikä ollaan jo otettu. On erittäin tärkeää, mitä pitemmälle mennään, mitä enemmän laji vielä kehittyy. Se, että pystytään reenaamaan sillä tasolla, että kehitytään, niin se vaatii aika paljon kropalta, fysiikalta. Henkinen puoli maalivahdilla ei voi liikaa korostaa. Eli kyllä jokainen maalilla on vähänkin pelannut tietää sen, että parhaimmillaan kun kaikki on korvien välissä kunnossa ja itseluottamus katossa, niin homma on tosi helppo ja kaikki sujuu, mutta pienkin särö siellä puolella voi sitten niin kuin tekemistä tiputtaa. Henkisesti vahva maalivahti, pelirohkea ja tämmöinen niin kuin päänsä hyvin nollaava ja taannistumisen jälkeen, helpon maalin jälkeen tai yleensäkään minkään vastoinkäymisen jälkeen. Lajiteknisesti tietenkin pitää myös olla sitten vahva eli tämmöinen niin kuin symmetriatekniikka ja puhtaat liikeradat tekniikassa auttaa pidentämään peliuraa ja sitä kautta välttämään loukkaantumisia. Ja kyllä se niin nykymaalivahti huipputasolle mennään isosta koosta, ei vaan haittaa, että se on fysiikan lait tulee siinä kohtaa, pallo tulee kovaa ja kierteellä maskin takaa ja nopeasti, niin siinä kohtaa kun pallo ei enää niin iso koko luonnollisesti auttaa. Mutta kokonaisvaltainen paketti, tärkeimpänä yksittäisenä asiana kuitenkin nousee se henkinen puoli. Ja tietenkin sitten jos puhutaan vielä pelistä, niin pelin luku on sellainen, mikä huipputasolla pitää olla timanttia. Eli ihan joka syöttö ei voi satanolla lähteä juoksemaan, vaan peliä pitäisi pystyä lukemaan muutama syöttö eteenpäin. Siinä nyt, jos noita ominaisuuksia saa, niin ollaan jo aika pitkällä. No lauantaina edessä Finnkampeni. Kumpi vie maalivahtipeli, Suomi vai Ruotsi? No Suomi tietenkin, niin kuin aina. Kiitos Juho. Kiitos.